puheenjohtajan kommentti. Joo, kiitos vastauksesta. Se, mitä STT:n vaaliohjelmassa on esitetty, on se, että yrittäjän arvonlisäveroraja on nostettaisiin 75 000 ja mitä on 10 000, että nostettaisiin vielä enemmän, se vaatii 30 000 euroa. Se voisi olla mikroyrittäjille hyvä asia ei varmaan niin kuin ainoa yksi vasta. Hyötysen Kalle, vastaapas kysymykseen. Mitä mieltä olet, onko tuloerojen kasvaminen hyväksyttävää ja lisääkö se ihmisten halukkuutta tehdä työtä? Niin, terve vaan kaikille. Hyötysen Kalle tosiaan Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja, tamperelainen kaupunkivaltuutettu ja Rakennusliiton kautta AY-aktiivi. Lähtenyt oikeastaan politiikkaan mukaan tuolta AY-toiminnan kautta, että on ollut tässä nyt sitten kymmenkunta vuotta mukana puoluepolitiikassa, ensin tietysti kunnallispolitiikassa ja sitä kautta sitten uinut vähän syvempään koko ajan tähän kuvioon. Ja nyt tosiaan tällä hetkellä vuodesta 2013 on ollut Vasemmistoliiton varapuheenjohtajana ja sitä kautta päässyt vähän näkemään valtakunnan politiikkaa lähempää, että viikoittain käyn siellä eduskunnassa puolueen kokouksissa ja eduskuntaryhmän kokouksissa ja näin niin tullut tutuksi se kuvio. Ja ilman muuta tuohon kysymykseen vastauksena, niin mä olen sitä mieltä, että tuloerojen kasvun pysäyttäminen on kaikkien etu. Se on myös näiden rikkaampien etu, jotka ei nyt vaan tunnu sitä ymmärtävän. Se, että meidän niin kun tulot kasautuu koko ajan pienemmälle porukalle, niin se on loppupeleissä tosi huono juttu meille kaikille. Meillä on sellainen tilanne selkeästi tässä muotoutumassa, että niin sanottu vanha keskiluokka katoaa ihan paljon. Eli ne niin kuin hyvin palkallaan toimeen tulevat ihmiset, niitä on koko ajan vähempiä ja vähempiä. Meillä on enemmän niitä ihmisiä, jotka tulee todella hyvin toimeen, jolla se varallisuus kerääntyy. Ja toisaalta meillä on enemmän ja enemmän ihmisiä, jotka on sitten siinä heikommassa asemassa. Ja tämmöinen kehitys ei missään nimessä voi olla hyvä. Ja jos saa vähän kommentoida itse asiassa tuota kysymystä, mikä esitettiin Pekka Salmelle, kun se osui vähän niin kuin meikäläisen alaan, niin Pekka sanoi, että nyt tällä hetkellä tilanne on aika villi. Se ei ihan pidä paikkaansa siinä mielessä, että me on tehty aika hyviä rakennusalalla aika hyviä asioita tämän ulkomaalaisen työn ja harmaan talouden kitkemiseksi. Muun muassa nämä veronumerot ja muut, mitkä on tullut, niin on tehonnut aika hyvin. Totta kai siinä on samaa mieltä, että paljon on vielä tehtävissä ja homma ei missään nimessä ole niin kuin selvä, mutta on päästy sentään alkuun siinä. Varmaan tässä harmaassa taloudessa niin se, että tämmöistä samanlaista veronumerosysteemiä voisi soveltaa muillekin aloille ja sitten tässä harmaan talouden torjunnassa toki niin kuin ne suuret kalatui tuo finanssimaailmassa ja sinne tietysti täytyisi keskittää enemmän paukkuja. Meillä on nytkin tällä hetkellä taitaa olla tällä hallituksella 6. harmaan talouden ohjelma menossa ja oikein mitään. Pieniä edistyksiä on saatu aikaiseksi, mutta se iso juttu, missä ne miljardit tuli, niin sinne ei olla vielä kokoomuksen ja RKPn estelyiden takia ei olla niihin keskitetty tarpeeksi. Varmaan riitti, kun vastasin kaikkiin kysymyksiin. Joo, mä arvelin, että täältä tulee Paulille tämmöinen kysymys, että pitäisikö Suomen itsenäisesti päättää sosiaali- ja työttömyysturvan tasosta vai harmonisoida se koko EU-alueella samalla tasolla? Joo. Lajissa on aika elämänalainen kysymys kommunistille. Anteeksi. Tämmönen mulle on. Varmaan Kalle, se oli tarkoituksella osukin tuolla Kalle. Joo, mä oon Sanriinin Pauli ja mä oon tässä järjestävässä porukassa edustanut meidän ammattiosastoliitteenä. Mä oon oman työpaikan pääluottamusmies. Sen lisäksi mä oon kaupungin valtuutettu, Suomen kommunistisen puolueen varapuheenjohtaja ja tarkastuslautakunnan varapuheenjohtaja. Se oli kyllä ilkuva, ettei nyt tässä lennetty kerran siitä virasta, mutta ei me sitten kunnia lennetty. Sitten Allen kysymykseen, niin siihen mä vastaan ihan mielelläni, että kukas muu voi elää täällä Suomessa näillä hinnoilla muuta kuin suomalaisilla sosiaaliturvalla ja suomalaisilla hinnoilla, niin kyllä meillä täytyy olla ja niitä voi harmonisoida.
täällä on ihan toisenlaiset kulut kuin jossain, missä se ruoka kasvaa. Ja on 40% keskimäärin halvempaa eräissä EU-maissa kuin Suomessa, niin kun se olisi ihan ilman täytyy olla eri taso. Ei sen kummempaa. Jos joku haluaa kysyä jotain, niin olen kyllä valmis vastaan. Siihen voisin sanoa, että Kalleilla täytyy ja Rakennusliittoa kehua siitä, että aikoinaan lähti tappeleen harmaata työvoimaa vastaan, niin me Metalliliitossa on nyt sitten kyllä saatu aika hyvin aikaiseksi se, että nämä puolalaiset, jotka oli tuo ydinvoimalaitoksella töissä ja niille maksettiin mitä maksettiin, niin nyt tuli EU-tuomioistuimesta päätös, että niin on noudatettava, niin on maksettava, että Puola vetosi siihen, että kun heillä on oma lainsäädäntö, joka tavallaan ei velvoita maksaa näitä suomalaisia työehtoja, niin nyt on noudatettava samaa lakia. Ja siitä Rakennusliitolla hakemusta, ne on sen nyt aloittanut sen taistelun. Kiitoksia. Minä esitän sinun. Mä painaa okuläärit vieläkään ihmettelen, kun lähiparoin tonne oli pakko hakea näitä. Millä perusteella Suomeen tulisi ottaa maahanmuuttajia, työperäinen maahanmuutto, pakolaiskiintiö, turvapaikkojen määrä, muuta? Ennallaan vähentää vai mistä? Tervehdys kaikille. Mun nimi on Sanna Marin, on 29-vuotias sosiaalidemokraatti täältä Tampereen Kalevasta. Koulutustausta on tuolta Tampereen yliopistosta, eli olen sieltä hallintotieteiden kandidaatiksi valmistunut ja toivottavasti mahdollisimman pian myös maisteriksi. Kun tämä aluejohtamisen puolella, eli virkamies koulutuspohjana. Mun oma ammattiosastoni on JHL 250 täällä Tampereella. Ja siinä itse asiassa aika tuorekasvaa, aikaisemmin on ollut opiskelijapuolella ja nyt sitten vasta siirtynyt tänne paikallisosastoon, josta on ihan iloinen, että vihdoinkin pääsen paikallistasolla toimimaan ja vähän aktiivisemmin ammattiliittoon.